Nyt on kuulkaas semmonen ihme tapahtunut, että meillä olisi taas uusi projektiauto. Taas ja taas, eipä tässä ole tainnut olla paljon uusia projektiautoja, mutta tommonen taloudellinen 520. Onko tämä melkein parikymmentä vuotta ikäeroa tuohon meikäläisen vitossarjalaiseen. Dieseli vielä. Pitäisi olla taloudellinen dieseli, eli tuommoinen, tadaa! Elikkä jos ette nyt välittömästi tunnista, niin tää on nyt E12 520 vuosimallista, en tiedä. Mutta bensaluukko on tuolla kylässä, niin tää on uudempi kuin 76. Tämä perii 520 tosiaan. Tää on alun perin tullut M20, B20, eli siellä on Solexin läpi mennyt ihan urakalla bensaa tässä vehkeessä, silloin kun tää on ollut mennyt uusi, mutta vissiin tämä omistaja on kyllästynyt siihen bensakulutukseen, mitä ne 2 litraa kaasari 6 menne viepi, niin tästä jossain välissä diesel löytyi tähän M21 pistetty ja näköjään vaihdettu tämä logokin tänne taakse 524D:ksi, että tätä ei vissi ikinä saanut edes dieselillä tätä vehettä, mutta dieselissä on ollut. Mä en tiedä, onko siinä enää dieselimoottoria tässä paikallaan. Mä en edes kysynyt, mua itse se kiinnosta. Mulla on aivan sama, onko siellä M21 pelli alla vai ei. Tehdään tämä auki. Siinä on näköjään lavo-ovi näköjään moottorina tällä hetkellä. Eli joo, ei ole moottoria paikallaan tällä hetkellä. Joo, no se ei haittaa mitään. Me pistetään kumminkin jotakin parempaa sinne tilalle. Tämähän on kumminkin, mä en tiedä onko tämä 70-lukua vai, no vissiin 80-luvullakin vissiin joskus tehty. Siis mä en ole oikeasti selvittänyt tästä autosta yhtään mitään. Tämä oli halvalla saatavilla niin mä, että Petrin kanssa, että otetaan projektiksi. Tämä on tosiaan Petrin auto, mutta me yhdessä tästä hitsaillaan. Tässä tosiaan tämä hitsailua riittää tässä vehkeessä. Tämä on niinku ulkoa minusta ainakin ihan semi-ok näköinen. Joskus näköjään maalattu ihan tuosta aplarista päätelle. Liikkeessä musta alkuperäinen väri, mutta lattia ja pohjaa tässä vehkeessä ei ole ollenkaan. Kaikki tämmöiset näiden tukivarsien ja iskareiden muukin niitä on niin lahonnut pois. Että sen verran tässä hommaa riittää ihan urakalla, mutta sillä, että nämä niin konepelit ja nämä on niin minusta luukut ja nämä näytösti melko hyvä kuntoisella niin tähän auton ikkeenä. Että ruostahomma vasti riittää, mutta niin luukut ja tämmöiset on ok. Ja. Tämä oli erittäin edullinen tämä vehe, että maksettiin tästä vähemmän mitä tässä mukana tulevien korjauspeltien hinta on. Ja ihan vielä kromipuskuritkin löytyy. Jotakin maalisumua, mitä hän on painaa, että näyttää ihan suorat puskurit olevan tässä näin. Ja valot on ihan hyvä, että tuolla kyvissä vissiin oli ja mä en tiedä, liekö tullut tämä auton mukana tuo verkon painama. Itse ollut sitä hakemassa, Petri kävi tämän hakemassa tämä vehkeen, mutta näiltä. Joo, kontti on näköjään rojua täynnä, eli täällä on tosiaan näitä korjauspeltejäkin, että niin vaikka tämäkin maksaa jo melkein puolet siitä, mitä maksettiin tästä autosta. Tänne kylkeen tämä, pitääkö pistää oikein valua. Tuossa pitäisi olla tämmönen pelti tässä näin. Joskus ollut kavonnut, niin tulee tuohon noin. Ja tämäkin on tämmönen peruspaikka. Tämä on vähän niinku E-kaskasi, tämä rakentetaan tältä osilta. Tässä on monta päällekkäistä peltiä tässä ja huonosti roiskesuojattu. Niin hän sitten ruostuu näistä näin ihan, mutta siis eihän se kun peltihan on ikuista, kun se välillä uusii, niin tuosta pitäisi alhaalta nuo rakenteet uusia ja tämä päälle ja ei kun sillä selvä. Ja edellinen omistaja on tosiaan jo alkanut paikkailemaan, niin kun näkyy ihan
hyvin tehty. Toki tää on taas pihalla ollut ja kun ei ole kunnolla maalattu, niin ottanut uudestaan kosketta. Mutta siis ihan hyvännäköisiä paikkauksia, että noita ei varmaan tarvitse korjata. Ja helmat luonnollisesti uupuu ja niitä on alettu hyvin siellä korjaamaan. Ja se tosiaan, edellisen omistaja meni vissiin tallipaikka alta, että se ei voinut tätä vehettä jatkaa. Ja tää pyöri jossakin haitolla pitkä aikaa, niin nyt sitten möi mulle ja Petrille tämän sillä ehdolla, että tämä joskus tulee takaisin tien päälle tämä vehettä. Eihän tämä uusi auto ole, mutta eiköhän tästä jonkunnäköinen peli saada. Ja johtosarja on varmaan ihan perus. Hyvin saatana tommosia putkisulakkeita. Roskiskamaa tässä vehkeessä ja ei tämä niinku aivan hirviä oo. Saa nähdä mitä noittekin lämpöeristeiden alta löytyy, mutta ja nämä tosiaan iskaritolvan ympäristöt on aika pahat, että nämä pitää varmaan tukia tänne muualle korriin, leikata kaikki tästä helvettiin pois ja tehdä uusi siitä. Mutta semmoista perusruostehommaa me tätä tehty. Tämä ei kunto ei nyt varmaan ihan hirveästi eroa siitä, mitä nuo meidän E30 oli silloin, kun ne ostettiin. Oi, täällä on niinku makia jalopuuratti saatana tässä. Tää on niinku jo pelkästään ostamisen arvoinen oli tämä jalopuuratin takia. En tiedä mikä merkkinen tuo on, mutta eikä niin merkitystä. Ja oi, siellä on kuule kunnon hydroskanin saatana öljyvaimennettuja näitä painemittareita. Siellä on kuule M21 huutanut hoosiannaan, kun se on kuule käynyt nämä mittarit tapissa. No en tiedä. Paljonkohan tässä on ahtopaineita ollut. Tässä on ehkä se ei mitään käsitystä, mutta takia hydraulisia ahtopainemmittareita nuo on käytetty tässä. Ja mä en tiedä. Hei, tässä on satana rundikellokin näkyy ole. Minä tiedän, että tekeekö tälläkään mittaristella nyt oikein ihmeitä, kun tää on ainakin nopeusmittari on mekaaninen tässä vehkeessä ja kiekkamittarista en tiedä, mutta on kumminkin yleensä kun näitä näkee, niin se ei ole ollenkaan kiekkamittari. Tässä on mukaan kiekkamittarikin mittaristossa, että aika jees. Mitähän tätä löytyy? Ihan niinku järkytyksen näköinen oo. Sitten tässä tosiaan mukana tuli paremmat valot on ja täällä on parempia listoja on. Tuolla on joku Zenderin lippa on tuolla. Laatikollinen paskaa. Etulokaarit on. Nämä on valaamiit. Tuossa on vissiin etupuskuri on. Mä tiedän, että tuo etulokaari, miten tuo muuten on, että varmaan se olisi kyllä superhelppo vaihtaa uusi, jos vaan jostain saa uuden etulokaari, että sillä se varmaan on helpoin tehdä. Ja en sitten tiedä, mitä kaikkia täällä on. Täällä on sitten ovetkahan ei ihan niin täydelliset ole, mutta ei aivan järkytyksetkään. Ja sitten täällä on mukana näköjään joku peräkin tuli. Hei, tää on saatana Typ 20 perää näköjään. Se on aika jees. Ei ole kylläkään lukollinen, mutta Typ 210 perä tuo on. Ja mä en tiedä, että täällä on myös tämä E34 kehto perä, tai siis perää kuin tämä takapalakki. Tämä on tämäkin taitaa olla siellä sen auton, mistä Petrin ne nykyiset kynkät on tullut. Ne 535 kynkät. Tämä on sen tämä kehtoperä ja mä en tiedä, täällä vissiin pitäisi olla myös jossain nuo Petrin vanhat kynkätkin, mä en tiedä minnehän ne on nosteltu täältä. Kummiskin. Kaikkia raha-arvosta tässä tuli mukana tässä vehkeessä, että täällä on näköjään tumppeja oi. Ja tuolla on tosiaan nämä on ne kynkät, mitkä oli Petri Oneessa alun perin ja niiden 535 kynkkien tilalta vaihdettiin pois, vaan nyt ne tuli takaisin täältä ja siellä näköjään näkyy nelostie tuolla, mutta joo. Tämmönen laitos tämä on. Tätä pitäisi ruveta laittelemaan. Se Nyt ensin saadaan nuo meidän muut vehkeet tästä kuntoon, että nyt on eletään 2020
syksyä, kun tämä on tässä näin, niin menee varmasti hyvinkin ensi vuoden puolelle, että tätä oikeasti ruvetaan tekemään tämä vehettä. Tää purkaa ja katsoa mitä rojuja ja mitä peltiä on pakko ostaa uutta. Eli helmat tässä vissiin tuli uudet mukana, kaaret tuli uudet mukana, mitkä on pakollisia. Täällä tosiaan peltiä puuttuu, nuo tuli uudet. Sitten mä katsoin, että tämä keula täällä. Tämä on niinku aivan entinen. Tuo on niinku pakko ostaa uusi. Sai uutena, vaan se oli joku 300 €, että mikä on enemmän mitä tästä autosta maksettiin. Mutta se, että tämä on kyllä niin monimutkainen osa ja aivan pilalla, että se on varmaan aivan pakko ostaa uusi. Eli lokarit ja tuo pelti pitää ainakin ostaa tähän uudet. Hiekkapellistä sitten, sekin on kyllä entinen, mutta varmaan pistää sellainen lippa, mikä peittää koko hiekkapeli, että en mä tiedä tarvitaanko me sitä sinne ollenkaan alle. Mutta semmoista. Tarvitsen seuraastakin purkaa rojuutta tästä pois ja zoomalla mitä osia tähän tarvii ja mitä puuttuu ja sitten mä en tiedä missä kun on sellainen runkopalkinto, että saakohan tämän suoraan grilliin nostettua tästä keulasta sitten, että niin nyt ihan hirviöltä näytä, että ainakin ajatuksena purkaa täysin ossiin tämä vehkeä ja nostaa grilliin ja rupeaa siinä hyvässä asennossa tekemään noita ruostehommia tälle vehkeelle. Mutta joo, eikä sen ruveta ottaa niitä rojuja pois tästä kyyvistä seuraavaksi.
Many months later. Aina hyvä merkki hinaasti. On. Elää, kun se... Tuleekohan maalia? Elää hyvää maalia. Pesukin talalla saa sydän kohtaan. Eikö se ole, että se pistää kato suoria, tasaisia vetoja, ettei... Tähän pitäisi olla se kato se APCltä se lasipesu ehellä. Avestä ja sitten harjoittaa. Kuiva pesu. Pidätkö näistä? Joo, mä pidän. Se ei ainakaan syllyä. Konepeltiä ei varmaan kannata rutaata. Ei kannata. Kutuakohan sen? Nyt on se hyvä vaihe ruveta hukkaamaan ja kaikki mutterit valmiiksi. Täällä on tämmösiä ihmeellisyyksiä. Joo, oli joku satana jännitteen säädin. Onko nuo hetkinen? Ei nuo ihan samanlaista mitä E3-millaisessa nuo. Mitkä? Moottorin tyynyt. Ei. No, aika samannäköiset ne kyllä on. Endi söi. Joo. Tää siellä kytkimen päässä. Kytkisylinteri. Noniin. Siinähän tuli tilluja. Vittu vuotaa tuota jälleen. Miten se oli noin mustaa? Aivan pikimustaa paskaa. Varulakin. Joku intiani suomi. Nehän kuule naru käynnistys siinä. Eikö nää tiedä? Ei starttipelaa niin vuodesta. Hyvä se öljyä sisällä. Täällä on iso, olisiko 17? Pulttipyssy 17. Vähän lähtee. Vittu, niin saa sanaa monta pulttia. Ja kun olet 8 päältä, niin luija, niin vähemmällä pysyy. Ja varmaan saa nää pultit tikkaa tallissa. Ei ne pultille tuu. Paljon nää tästä laatikosta niinkö käy. Mä teen se EGT-boksi sille kaverille. Elikkä varmaan osin ei on paljon. On tässä jo saattanut 100 estä pultteja. Vittu. Ja toinen on syksy. Niin. Jaa, se lähti nää. Ei lähti sillä.
En ajatella, että se noin kaukaa lähtee. No ei se mitään. Minäkin. Ei onneksi ollut öljyä siellä. Vetäisepä pihalle tuo, tuleeko sieltä? Näkyykö se mitä se on paskonut? Noi saatana. Niin, että tuo lattialle leväytet. Ei se tämmönen metallipurulle paikka on mihin vaijelaatikko leväytet. Miksi se sanoo tuo Peltonen? En minä. Ei purkaa tuossa enempää ilman mitään työtä. Tästä en osaa sanoa en yhtään. Tiedä, no automaattilaakit on semmosia hatana mustaa magiaa. Joo. Ei sitä ja tällä niitä lukkosokkia ruveta aukomaan siltä. Ei me ruveta. Joo, anna olla paskana. Hei, se on tää kytkilevyjä näkyy. Niin, älä tämä tänne tuli. Noniin. Se kuuluu kyllä lähteä irti. Tämmösiä neulalaakereita. Kyllähän tämä ei tuu lykkiin. No oli helppoa tämä vaijelaatikon purkaminen. Nyt ei tuu. Nyt ei ole tullut. Joo. Nyt ei oikein isko se. Nyt on iso lukkosukka. Joo. No hantari ollen. Pistetään takaisin ja myyä ehjänä. Koskematon. Joo, hyvä se. Lohko. Pian Kuusakoskelle se. Joo, pultat on siinä kiinni sen koneen perään, niin nähdään vähän, että mihin se saa mahtua. Millähän pultteella se saa? En tiedä kyllä itse asiassa. Vaihdelaatikon pultti. Niin. Mulla on joku jarru. M62 vaihdelaatikon pulteilla. Täältä ollaan vasen ja oikeankätisen versio. Mitä sinä ahistaa? Nyt. Teimme ihan Niin, onko vähän koloittu johonkin. Minäpä kattelin ihan. Niin. Joku pulttaroinen siihen. No. Miksi se onkaan Tää siellä on homman nimi. tänne ei ainakaan saa saatana tuota alla. Ja vissi nyt on siinä paikalla. Tuonne pitäisi olla listaa. No ihan terve. Niin jo. Tiakka pistetään paikalle. Se on varmaan vaihdettu, kun on laitettu se M21 tähän. Tämä lähti kiristymään. No ei helpompi niinpä. Tuossa on maakaapelin paikka. Tämä on muuten tämä akku. Onko tämä ollut niinku akku kuten? Joo, akku on ollut siinä. Se on vähän sen näköinen pohja. Joo, me varmaan katsotaan konttiin se akku. Aina on kilokuutit kestää nostaa. Kai ne kestää. Niin se ei oo sinne päinkään. Tuo muuten ottaa varmaan tuo ohjausneuvosta, niin säännöllistä. Mikä? Tuo. Ei vaan öljy. Öljysuora. Se on letkujen päässä. Se voi siirtää mihin haluaa. En tiedä. Se on se hyvä puoli, että se voi pistää mihin haluaa, laittaa erilaiset letkut vaan siihen. Olet ottaa Makkaa jotakin vaan. tuolta. Oliko tuo tärkeä? Ota nyt tänne taakse. No ja kallisko. Joo, laske vaan. Laske. Top. Vielä. Hyvä. Kyllä se on nyt siinä.
Niin se varmaan on itse asiassa. Pikkusen ylemmäs. Se siinä. Saako sitä peltiä kokeilla? Jos pistää joku palikat alle, otetaan se pelti täällä. Niin. Vähän vaikuttaa, kun se on niin Menne se heittämällä siihen. korkea tuo pelti. Kyllä mä uskon, että se menee siihen. Kartlanin tunneli menee uusiksi. Joo, mutta Muutenhan tässä on tästä tilaa. pikkusen peräpäätä kallista alemmas. Kun sulla on auto, kato. Onko? Niin onkin. No laskepa taaksepäin sitten. Tai siis pikkusen vaan löysät siitä. Oota, saisiko sen palika alle sen? Joku lauanpätkä, jos ois vaikka, niin se ehkä menee. En minä tiedä. Puolen metrin. Ehkä. Niin. En tiedä, no joo. Niin, joku pikku lauanpalanen vaan, niin se menee. Nonni, eli semmonen peli tosiaan siitä nyt olisi tarkoitus tehdä, eli mä nyt pakko saada vähän kokeilla, että miten tuo V8 istuu tuon, että pistetäänkö V8 tulille, mutta semmoinen projekti se on tosiaan, että koska tarkoitus mitä ruostetta tässä on, tämä ruostehan on nyt varmaan ehdottomasti kaikista iso työläihomma tässä vehkeessä, mitä on, niin tarkoitus ruostet korjata tässä näin ja tuoretta maalia pintaa ja modernisoidaan tuo voimansiirto ja uudempaa konetta tuonne sun muuta. Tämmönen jonkunnäköinen mukaan pikku kruisailupeli tehdä tästä näitä. Koetaan pitää aika lailla vakiona tuo tekniikkakin, että tuo on semmonen luotettava peli eikä niinku nuo M50 turbot, että pitää kerran kesään käyttää koneetta ylhäällä siellä, että koetaan pitää vaikka tuonne suht vakio vapaaritekniikka tuolle, ei tarvitse murehtia siitä, että se on paskana koko ajan. Ja tosiaan Petri kanssa ollaan monesti puhuttu, että johonkin vehkeeseen pitäisi V8 pistää, mutta ei ole oikein semmoista järkevää projektia ollut, mutta nyt kun tämä tuli tuohon pihalle ja mä katsoin tätä konehuonetta, että on tuo konehuone sen mallin, että tuonne kyllä tuo V8 istuisi suht helposti paikalleen ja tähän tosiaan vaikka ne LS-mapit sun muuta on tosi suosittuja ja itsekin varmaan haluaisin pistää LS:n tähän, vaan ainakin aikaisemmin Suomen lait ehdottomasti kielsi pistämästä niin tehokasta tai isoa moottoria tämmöisiä autoihin, missä ei ole alun perin ollut, vaan vissiin nyt tällä hetken säännöillä saattaisi jopa onnistuakin, mutta tämä moottori hankittiin jo ennen näitä uusia sääntöjä, eli tämä on M62P35, eli näissä pre-facelifti E39 ja E38 on saanut tätä näin, tämä on se kolmipuoloinen versio. Kolmipuoloinen siksi, koska me hommattiin tämä moottori vielä vanhojen sääntöjen aikaa ja tuo oli oikeastaan isoin V8, mitä niillä säännöillä pystyy pistämään tähän. Ja toisekseen tuo oli halpa ja se oli semmoisessa järkässä paikassa, että ei tarvinnut ajella hakemaan puolia Suomia suuta. Niin hommattiin sitten tuommoinen tuohon, eiköhän se siis, tämä V8 ei tässä ole niin tehojen puolesta, tämäkin kolmipuolinen on oikeasti aika laiska vehe. Toki on se vääntöä, mutta mitä se on 230 heppatta, ei kovin ihmeitä, mutta lähinnä se on niiden äänien takia, että se V8 höplöttää kivasti ja plus, että kuinka moni on nähnyt tämmöistä E12 V8, niin mä veikkaan, että ei hirviä moni kummiskaan. No en tiedä, onko Jenkkilässä on täällä Suomessa ei ainakaan. Mutta semmonen, me vähän tosiaan mallattiin, miten se istuu tuonne ja niin kuin mä vähän katsoinkin, niin kun tämä simpukka-ohjaus vanhanmallinen systeemi, niin se istuu aika hyvin tuonne. Mitäkään pistää paloa tuosta. Sekin on pistävästä. Ja tuolla aika hyvin sillä istuu tilaa olevan. Pakosarjoille ei tässä aivan mahdottomasti, eli tulee pakokanavat. Ei aivan mahdottomasti. Toki tuohon voisi tehdä sillä, että ne kiertää kaikki tonne alas. Ja meneekö pienistä rabosta ne pitää tehdä, että se on varmaan laitettua sellainen, tehtään sellainen tukkimallinen pakosarja tyyliin. Ei mua nyt haittaa, kyllä se varmasti toimii niilläkin ihan ok, kun ei mikään mahdoton viripeli ole kyseessä. Sen puolesta helppo sitten tuossa on tuo kalistuksen vakka ja tällä hetkellä makkaa tuon kalistuksen vakkaajan päällä. Mutta nyt kun otetaan tunkin varasta tämä vehje, niin tuo kalistuksen vakkaaja on oikeastaan niin ylhäällä, kun se menee tuosta. Ja nyt me käytettiin konepeltiä paikallaan, niin tuo kone mahtuu sen pari senttiä ylöspäin, eli
eikä me nostaa konetta sentillä, niin tämä kolo tässä öljypohjassa, niin sen kohdalle menee tuo kallistuksen vakka ja ongelmitta ja mahtuu liikkumaan. Tuossa se vaan menee tosiaan alaspäin tuo kallistuksen vakka ja kun nämä rupeaa joustamaan, niin sen puolesta istuu aika hyvin ja muuta, että ei se oikeastaan. Sitten täällähän tulee tämä perinteinen, mikä näissä aina Vegasissa pappeissa, eli se ohjaastehosti, kun tuo jarrutehosti olisi tässä näin. Mutta eihän se siinä mahdu olemaan, se repästi jo heti helvettiin. Niin tähän pitää varmaan hommata se E34 se vivustusysteemi, että se jarrutehostin tulee tähän näin, missä vissiin normaalisti olisi tämä sulakepesä, vaan tämä on niin räkäsen näköinen systeemi, että ei vaan tämä helvettiin tästä. Ja pistetään tähän se E34 se varmaan se jarrutehostin systeemi niillä vivustoilla tuohon, niin saadaan mahtumaan. Ja sitten tuolla nuo lämpärien letkut, nehän menee noihin. Siinäkin oikeastaan, kyllä se mahtuu sinne. Siis vähän ahas, varmaan pitää tehdä sillä, että eka koneen takkaan letkut ennen kuin pistään kone paikalle lopullisesti, niin mahtuu lämpäriletkut menemään. Sitten on tuo simpukka tuolla. Mä en tiedä näkyykö se, mutta sen ympäriltä kyllä varmaan saa tosiaan se tukkimallisella pakosarjalla tehtyä tämä näin. Mutta tämä auto edelleen omistaja sanoo, että jos yhden muutoksen tekee, niin laittaa tehostetun ohjauksen tuohon. Niin sitä varten mulla on tämmönen E28 simpukka täällä. Tämä on oikein hyvän näköinen möntti ja tehostettu tosiaan simpukka. Tämähän näitä E12 sen tehostettuja simpukkoja ihan turhaa ainakin mitä mä kotiin etsiä, niin metästään, mutta vaihdetaan tämä näin. Ja tässä nyt on semmonen etu, että tässä siinä tämä E12 se omassa, niin se on vähän niin kuin tämä ylempänä tämä möntti. Se on vähän niin kuin tässä, mistä se kääntyy. Niin tämä niin kuin madaltaa ja siirtää vähän tänne eri suuntaan, missä ei ole niin kuin tällä hetkellä tule yhtään mitään sinne. Niin mä uskon, että me saadaan tällä paljon enemmän tilaa tuohon pakosarjalle ja samalla se tehostettu ohjaus. Ainoa vaan, että tämä kiinnitys on eri tuohon apurunkoon, niin se pitää modata se kiinnitys tälle näin, mutta ei sen tuskin mikään mahdoton homma on. Ja sitten mä en tiedä kuinka moni tietää, mutta tämä M62, joka M60, niin öljysuorati on tämmönen oma systeemi se erillinen, se tulee letkuilla tänne ja sitten tämä tulee ja minnehän se meni se osa. Tuossa, eli tämä on nyt tämä koneen kannake, ne öljyletkut tulee tuohon ja sitten menee tonne koneeseen, ja vähän sellainen ihkiä, koska nämä ei totta kai passaa tähän autoon. Nämä pitää tehdä. Tarkoitus, että mä pistän varmaan sellainen sentin rautalevyyn nämä pulttia ja poraa siihen. Sitten hitsaa putken ja sitten siihen kiinniket tuommoiselle jollakin peruskumipuistolla. Sitten ne perus yksinkertainen kiinnitys tälle, mutta tätä voi käyttää vaan se, että tällä puolella tämä öljy niin kulkee tämän jalan läpi, niin pitää keksiä pitää katsoa miten muut on tehnyt tämä ratkaisu. Jonkunnäköinen systeemi, että saa se öljy menemään tuonne suodattimelle tuosta noin. Että semmonen homma siinä on, mutta ihan tehtäisiin näyttää, että ei ole tässä ei tule tuo öljypohjan pahkan kanssa niin kuin monessa muussa korissa tulee, kun se on yleensä just siinä, missä on ohjausvaihe, niin menee tuo ja sitten kun se tuota öljypohja voi murata, koska siellä on pumppu siellä, niin se on monesti tosi nihkiä tuo M60 ja M62 tuo öljypahka, mutta tässä korissa ei näköjään siitä tule ongelmaa, eli ei muuta kuin tekee paikalleen. Sitten vaihteesta, niin kuin näette, mä otettiin tämä kytkinkoppa irti tuommoisesta paskotusta M62 automaattivaihelaatikosta. Se pitää olla M62, koska täällä on tämä Kampola asentotunnisti, niin se ottaa täällä vauhtipyörässä on sellainen triggerikehä, mitä se ottaa se nopeustiedo ja täällä on Anto, niin se on pakko oli M62 vaihelaattikon hommata ja yllättäen niitähän joku lähinnä automaatteja myynnissä. Mä en mikään hirviä automaattifani on, niin kuin moni tietää. On se siis edelleen, siis automaatilla on mukavaa ajaa käyttöautona. En sitä
kiellä mitenkään, mutta se, että kun ruvetaan puhutaan harrasteautossa ja semmoinen, millä ajetaan fiilisten mukaan, niin kyllähän se manuaali pitää oikeasti olla, että siinä ajamisessa on fiilistä. En niinku yhtään tykkää automaattisesti. Toki sitten taas varttimallilla automaatti saattaa olla monesti nopeampikin, mutta edelleen on se manuaalissa se fiilis on vaan niin paljon mukavampi kuin ajelee manuaalilla. Niin manuaali se pitää tosiaan olla, mutta tosiaan näitä M62 manuaalia ei niinku aivan ihmeitä ole kaupan ja sitten mitä on, niin se on se vissiin se 420 ketterakki 6 pykälää, mikä on ihan susipaskalootaa ainakin meikän mittapuulla, niin tehdään nyt sillä lailla, mikä on aika monesti tehdä, eli otin tämän kytkin kopasta automaattista irti ja morataan sitten tähän. Tämä on ZF:n GS637 DZ, eli perus se dieselin 6 pykälän loota, niin hitsataan tuo kytkinkoppa, vetää tuosta halaki ja tämä loota tuosta halaki ja hitsataan yhteen ja käytetään tätä ZF:ää tuommoisen 6 pykälän manuaali tuohon perään ja sitten sitä varten, että sen saa tuohon sitten toimimaan, niin täällähän on sitten mulla tämä alkuperäinen NS Flexplate. Tässä on tosiaan näkyy tämä triggerikehä ja kaikki. Tähän on sitten olisi pultattu se automaatin tuo turbiini, mutta tähän nyt ei tule sitä automaattia. Tähän tulee tämmönen MS-koneistuksen tekemä tämä nyt button tyyppinen vauhtipyörä. Eli tämä vaan pultataan tähän automaatin vetolevyyn kiinni ja tässä meillä on tämmönen kova vauhtipyörä tälle M62 ja sitten vielä samalla MS-koneistuksella tuli tämmönen Kiina SRE-asetelma tuohon, niin tämä passaa tähän ja MS-koneistuksen tarrojakin tuli näköjään mukana, tämmönen paketti. Tämä oli tosi halpa minun mielestä. Oliko 200 tämä kova vauhtipyörä ja 160 tämä Kiina SRE-asetelma ja se ja oli ilmeisesti testannut, että nämä on 10% sisään ihan ajoista SRE-asetelmasta näitten puhdistusvoima, niin varmasti riittää tähän vapaariin. En usko, että vaikka pistetään jos innostuttaa vaikka P44 vaihtaa joskus, niin tuskin on mitään ongelmaa käyttää tätä ja näin. Niin semmoinen siihen tulee. Ruvetaan oikeastaan aika lailla innolla odottaa, että pääsen moraamaan tai vaihelaatikkoja ja muuta paikalleen tuohon vehkeeseen. Mutta semmoinen projekti kanssa siinä on. Työtä siinä on aivan älyttömästi. Osaan sanoa jo suoraan, eli mitähän mä sanoisin. Riittäisiköhän 3 vuotta tämän tekoon? Ehkä, en osaa sanoa. Ei meillä, kun tämä ei ole semmoinen auto, mitä me tarvitaan, tämä on vaan semmoinen, mitä me tehdään huvikseen, niin ei se haittaa, että se vähän hittaasti valmistuukin. Niin tehdään sillä lailla hittaasti nautiskelemalla, mitä nyt aina kerkiä tehdään muiden projektiin. Tai oikeastaan nuo E3-projektit on vähän valmiita meillä, niin tuskin me niihin hirveitä isoja muutoksia tehdään, niin alkaa tässä jäämään tällekin aikaa. Ja nyt varmaan ensimmäisenä alkaa sillä, että tämä koko keula on ihan helvetin mätä tässä vehkeessä. Siis tässäkinhän pitäisi olla semmoinen rakenne, mihin tulee valo kiinni, niin ei sitä ole mitään jäljellä. Niin mä varmaan aloitan sillä, että mä porrailen tämä keulan tästä helvettiin kokonaan. Ja sitten tuossa mulla on jo kokonaan uusi keula, Bemari Orkkis oottamassa. Niin vaihdetaan se siihen tilalle ja sitten mä katson, että ottaa tuon keulan pois, niin sitten on tosi hyvä pääsy tuonne moottorin sivulle, että siinä vaiheessa tekee nuo moottorin kannakkeet tuohon, ne customit uudet ja sitten vasta hitsaa tämä uuden paikalleen. Ja sitten varmaan lähdetään taaksepäin tekemään, eli nämä iskaritolpat on ihan märät pilalla tästä. Nämä menee uusiksi. Täällä tulee nämä sivurakenteet, nämä on oikeastaan uudet ne löytyy, ne hitsataan sinne. Ja sitten varmaan kun nämä on tehty, niin sitten me mä uskon, että me nostetaan tämä ehkä grillille. Tai oikeastaan varmaan kardanitunnelle pitää vähän leventää, niin se vielä ehkä jossakin nosturilla katsotaan moottorin kanssa, että se ainakin tehdään sen verran isoksi, että se mahtuu se uusi kytkinkoppa sinne. Ja Antalla sitten varmaan nostetaan tämä kori grilliin ja ruvetaan sitten hitsaamaan nämä helmat ja muuta, koska tämä on tosiaan edelleen omistaja on näitä jo aloittanutkin, mutta se, että ne on niin perseestä kun lattialla tehdään, niin meillä on sellainen korigrilli, mihin tämä saa pyörinään tämä auto, niin
tehdään siinä loppuun. Mutta semmonen projekti. Vähän tosiaan esimaku, että miltä se ehkä joskus näyttää. Ja päästään sitten V8-höplöissä kuuntelemaan ja puurottia pyörittelemään tuonne Oulun kadulle joskus, en tiedä, 2025.